No niin, tänään testissä aito ja oikea Jusun kromi. Hieno peli, hieno peli. Oho, lähdetään tästä tuossa tosiaan liikkeelle. Kytkin tästä ottaa tosi ylhäältä. Aivan erilainen kuin mulla. Ajotuntuma on paljon jämäkämpi, niin kuin että keula ei ole ihan niin lepsu. Ja tietenkin tuntuu vähän hassulta tää ohjaus. Ihan kuin ohjauksessa olisi vähän väliä. Hää? Mitä toi kytkin? No joo, ja tässä se taas ottaa ihan tuolta ylhäältä. Tää tuntuu lähtevän paljon hätäisemmin kuin mun kromi. Tää on jotenkin mielenkiintoista ajaa lähes vakiokrummilla, eli tässä on käsittääkseni Power Commander ja sitten toi äänenvaimenin on vaihdettu. Mikäs tässä oli? Leovin sen äänenvaimenin oikein. Ja kun tässä on vielä vakiopeilikki, niin tää on jotenkin tosi hämärä. Keula tässä on tosi mukava ja alusta on muutenkin tämmönen tosi tunnokas. Mä en oo ikinä ajanut niinku tän tuntuisella kromilla, että toi ajoasento tekee aika paljon toi tangonvaihto. Tää on jotenkin niinku ihan erilainen. Kuitenkin sama, varma, tuttu pyörä. Kromit on aivan täydellisiä, niin on tämäkin, paitsi kytkintä vois vähän säätää.